Terve. Käväpäs kokeilemassa, jos lähti traktori käyntiin ilman mitään apuvälineitä nyt, kun on plussan puolella tämä. Mene. Koipi meni. Tuolta päävirta päälle. Pirhana, kun se on tuo asentamatta tuo. Eipä tästä nyt tänne tulla mitään. Lähettäpä kaatamaan yksi koivu. Ja ehkä pari muutakin. No joo. Riippasen tää kraalalla. Siinä se on koivu kötköllä. Minä ruppeen sitä lyhentelemään. Nyt minä pistän tuo
vaijerin tuo väkipyörän kautta tuonne. Kohta näette, mitenkö minä vien tuolta vinoa sitten sen puun tuohon tien. Nämä mukaan. No niin. Jäi kun vetoja. Sitten otetaan vaijeri pois pylpyrästä. Jaikunpetoon. Ikävä pistämässä kolmeen pätkään, niin katsotaan miten menikään. Nyt lähti takapölli liikkeelle. Takapölli. Ja se nyt tulee. Tuommoinen lumimato sinne nyt. Tuolla on latva. Tuolta se tuolla viperti tästä näin. Meni tuo. Ja tuota, tuohon puuson viereen minä vetäisin. Välillä juosta hevosta. Annetaan puista tänne.